Moro. Zetormatiikista lyhyesti. Se on nyt tässä ulkosalla. Ulkosalla, juu. Ja tuo. Hiukka vielä tarvitsee tuo tehostin säätöä. Se on nyt siinä ja tässä, ohjaako se itse vai ei. Sittenpä tuo juu, siellä oli niitä kommentteja tuosta keinutapista. Toisaalta ihan asiallisia, mutta toisaalta jos ajattelee, että tämmöisellä koneella tulee ehkä 20-30 tuntia vuoteen ajoa, niin se on vähän niin ja näin. Voi olla, että se vaihtuu vielä. Kun se tapivaihtohan ei ole paha. Kun se lukituspultti on tuo noin. Sen ottaa irti. Keulan tunkkaa sopivasti ilmaan. Kevittää. Niin keinoakselin putkihan lähtee tuolta pois, ihan suoraan, tuosta noin. Se ei ole paha vaihtaa. Kun siinä nyt on sitten vielä semmoinen, vaikkei nyt niinku, nyt ei tämä akseli keinahtele näin. Vaan kun se oli sitten niin kulunut, tuo vaikka siellä uudet päittäisvälysprikat, niin sinne jäi nyt sitten kuitenkin hiukan väliä niin kuin pituussuunnassa. Et siinä voi olla, että siinä tarvitsisi puolen millin, ehkä millin niin kuin päittäisprikkate laittaa vielä, ettei se liiku näin suoraan edestakaisin. Mutta tosiaan pitää huomioida se, että mikä on koneen käyttötunnit, tarve, viljakärryjä, siirtoa, semmoista, ehkä vähän mettäsajelua, viljakärrysiirtoa, lyhyitä matkoja hiekkatiellä. Et tuskin tuohon sitä 50 tuntia vuodessa edes tulee ajotunteja tähän vehkeeseen, kun siellä kaverilla on kuitenkin, siellä on muistaakseni siellä on 385-4 Ursus, Deuspar Acrotron M100, vai mikä se oli, mistä oli joskus aikaa, muutamia vuosia sitten, joku video etuakselijutusta, niin, ja saattoi tosiaan joku muukin rattori olla. Niin, tää on vähän semmonen niinku aisan kannattelija ja joskus vähän mettää mennään sitten mahdollisesti. Puun ajoon tämän kanssa, että se on monen asian summa tavallaan se, että kuinka paljon sitä sitten mitäkin, että kun tässähän noita, tässä on ajovallan lasi halki, toinen on tommonen, toinen sivuvalo tommonen, toi on ainoa oikeastaan ehjä lasi, takana ei ole minkäännäköisiä valoja. Muutenkaan tässä ei mitkään valot toimi. Niin, kuinka paljon siihen sitten, tekeekö välttämättömimmät vai tekeekö sen sitten ihan viimeisen päin ja silloin tuommoitteen vehkeen remonttiin tulee hintaa. Niin paljon sitten jo, että se ei ole niin kuin ihan ehkä luonte. Mutta joo.
ei mulla tähän kohtaan tämän kummempaa. Palaillaan. Moro.